Tänään tutustumme uuteen toimijaan autokaupan alalla. Parrots aloitti toimintansa vuonna 2021. Ensimmäisenä vuonna myytiin jo yli 500 autoa. Parrotsilla on kaksi myymälää, jotka sijaitsevat Järvenpäässä ja Lempäälässä. No niin, nyt oli Parrotsin tyylinen saapuminen. Mitäs matka meni? Tosi hyvin meni, kiitos. Mä en malta odottaa, miltä täällä oikeasti näyttää. Mennäs kattoo. Todellakin. Tästä nyt tois meidän showroomi. Miltäs täällä näyttää? Tosi makeelta. Kertoisitko sä vähän, että mikä Parrots oikein on? Parrots on elämäntapa ja brändi. Me halutaan olla muutakin kuin pelkästään autokauppa. Suomalaiset ymmärtää hyviä autojen päällä ja me myydään semmosia autoja, millä me halutaan itsekin ajaa. Minne näyttää näin hyvältä? No me ollaan oikeastaan keskitytty saksalaisiin laatuautoihin, pääosin Bemariin, Mersuun ja Audiin. Ja kaikki meidän autot on meidän itse käsin valikoimia. Ja lisäksi ennen kuin ne saapuu myyntiin, me laitetaan ja käydään läpi pikkasen jokaista autoa. Täältä meidän Järvenpään pisteeltä meiltä löytyy noin 50 hieno auton varasto. Täältä löytyy esimerkiksi Porsche Macani ihan rehdillä, isolla bensakoneella. Uuskorinen 545 Bemari, 330e, Audi A6. Sitten täältä löytyy myös tämmönen uuskorinen CLA 250e bensahybridinä. On kyllä makeita pirssejä. Kyllä. Mut hei, mikä tää on? Mä ajateltiin itse asiassa testata vähän katsojien tietämystä. Te pääsette veikkaamaan, mikä auto täältä peitteen alta paljastuu. Vastauksen te löydätte Teknavin verkkosivuilta. Onks veikkauksia, mikä auto sieltä peitteen alta paljastuu? En mä viitti veikata, kun saattaa mennä vaikka oikein. Kyllä. Oho, katos mikä meillä on jäänyt tänne. Mitäs tällä oikein tehdään? Seuraa mua, niin mennään tsekkaa. Eli meillä on jokaisella meidän pisteellä tällainen gongi. Ja joka kerta, kun me myydään auto, niin gongi soi. Jokaista myytyy autoa kohden, me kumautetaan gongia. Eli aina kun tehdään autokaupat, jos asiakas käy paikan päällä, niin sekin pääsee kokeilemaan. Haluatko testaa? No todellakin. Meidän molemmilta toimipisteiltä löytyy tämmönen Wall of Fame. Ja tänne on kerätty meidän asiakkaita, joilla on ollut jonkunlainen mielenkiintoinen tarina auton oston taustalla. Täältä löytyy esimerkiksi jääkiekkoilija, olympiamitalisti Teemu Hartikainen ja rallikuljettaja Esa-Pekka Lappi. Haluaisitko käydä ajamassa jotain meidän autoa? Totta kai, käydään pienellä lenkillä. Käydään heittämään koeajan. Joo. Miltäs tuota yrityksen toiminta näyttää tällä hetkellä? Näyttää itse asiassa tosi hyvältä, että joka viikko tulee uusi kuorma-autoja ja ihmiset haluaa ostaa tämän tyylisiä autoja, mitä me myydään. Ollaan osuttu tässä omassa toiminnassa hyvää markkinarakoa. Me ollaan tehty tätä nyt sen aikaa, että me tiedetään, että me ollaan matkalla pörssiin. Minkälainen prosessi on ostaa auto Parrotsilta? Me pyritään itse asiassa tekemään auton nostoprosessi asiakkaalle niin helpoksi kuin mahdollista. Eli auto voi ostaa toki meiltä ihan perinteisesti saapumalla paikan päälle tutkimaan valikoimaa. Se onnistuu myös ihan täysin netänä. Et me myydään noin puolet meidän kaikista myymistä autoista kotiin toimituksella suoraan asiakkaalle. Eli sä voit ihan vaikka puhelimella selailla meidän sivuja. Ja kun sä löydät sieltä sua kiinnostavan auton, sä voit olla yhteydessä meidän myyjiin, jotka sitten voi esimerkiksi videon välityksellä esitellä ja käydä läpi sulle koko auton netänä. Meillä on maksuton kotiin toimitus kaikkialle Suomeen, eli käytännössä sä voit tilata auton etäältä kotiin itsellesi vaikka jopa ihan samalle päivälle. Autot kuljetetaan tuolla meidän omalla kotiin kuljetusrekalla. Siinä on sitten naapuri liihmettelemistä, kun uusi auto saapuu pihaan. Kaikki sopimukset rahoitukseen ja itse autokauppaan liittyen menee suoraan sähköisenä, eli missään vaiheessa ei tarvii vierailla paikan päällä. Me hoidetaan uuteen autoon myös vakuutukset sekä vanha auton rekisteröinti meille. Asiakkaan ei itse tarvitse tehdä mitään muuta kuin nauttia uudella autolla ajamisesta. Me halutaan myös, että se ostoprosessi omalla tavallaan olisi elämys ja että se auton saapuminen olisi vähän niin kuin se syntymäpäivän avaat sun syntymäpäivän lahja ja rekan ovet aukeaa, sun uusi auto tulee peitteen alta ja paljastetaan sieltä, tulee pihaa ja ledit on päällä, musiikki soi ja savukone pauhaa.
toi kuulostaa niin makealta, että mun on pakko sanoa, että kyllä mä haluaisin, että mun uusi auto toimitettaisiin mulle tolleen. Kyllä. Kiitos paljon hei koeajosta, tää oli oikein mukavaa. Eipä mitään ja tervetuloa ehdottomasti uudelleen koeajolle, jos meiltä löytyy mielenkiintoisia autoja. Ehdottomasti. Näyttäkin siltä, että mulla on kyyti lähössä. Kiitos hei tästä tosi mukavasta päivästä ja oikein mukavaa syksyä. Jes, kiitos. Sama oli tosi mukava nähdä ja nautinnollista kotimatkaa. Jep, kiitos. Moikka! Moi. Olipa tyylikäs ja persoonallinen autokauppa. Lisää Parotsista sekä peitetyn auton paljastuksen löydät osoitteesta teknoi.fi ja parots.fi.